Moro, tervetuloa Suunnista sujuvammin.fi videolle. Tänään katsotaan Värska Original Finispringin eli WOFSin analyysiä. Ajatuksena analysoida siis viestikilpailu eli sunnuntain kilpailu ja sieltä katsoa vähän, että miten se kisa on edennyt, mitkä on ollut ratkaisun paikat. Vähän hajontoja analysoidaan myös, koska niissä oli paljon analysoitavaa. Ja sitten katsotaan vielä loppuun pari rastiväliä, missä oli semmoista mielenkiintoista reitinvalintaa tarjolla. Tuossahan maastui ihan kauheasti ollut reitinvalintavälejä, että enemmänkin oli semmoista suoraa toteutusta, niin sen takia reitinvalintavälejä tuosta ei hirveästi pysty valitsemaankaan, niin analysoidaan sitten se, missä vähän on nähty erilaisia reitinvalintoja. Ei siinä muuta kuin siirrytään suoraan analyysin pariin. D2 ykkösissä ensimmäinen osuus, niin sehän lähti sillä tavalla liikkeelle, että Kalevan Rastin Teini ja sitten Suunto Jyväskylän Roturier olivat selkeästi vahvimmat ja tuli vaihtoa reilulla erolla. Ja sitten seuraavista sijoista käytiin sekuntipeliin monen joukkueen voimin. Et siinä Kepsistä, jos katsotaan, niin tässä nähdään, miten heti alussa jo letka alkaa pikkusen venymään ja siellä on Kaleva Rasti ja Suunto Jyväskylä kärjen tuntumassa. Et Teini meinasi pikkasen karata jo tässä ekoilla, tai tossa, siis nelosrastihajonnoilla, mutta siinä sitten hyvin Suunto Jyväskylä sai tuossa pienellä sisäkurvilla tuossa noin kiinni siinä tilanteen sitten ja tuossa noin olivat käytännössä kahdestaan irti, että muu pääryhmä tulee tuossa aika semmoisena yhtenäisenä ja tuossa ei niinku nähty mitään dramaattista tällä putkipätkällä, pientä fyysistä hajontaa toki. Ja sitten tässä kun tullaan näille 12 rastin aika tiukoille hajonnoille, tai silleen, että siinä täytyy oikeasti tietää, mihin on suunnistamassa tai muuta se voi mennä herkästi pieleen, niin siinä tuossa nähdään niinku tuossa Teresalla on toi G-hajonta ja sitten Teinillä on toi nenänpää, tuossa toi I-hajonta, niin siinä Teinillä tuli joku pieni ajatuskatkos, että tuossa Teresa pääsi pikkasen edelle, mutta siinä sitten Teini pääsi kuittaa tuossa 13 rastilla, kun Teresa tuli siihen ihan pikkuinen rastinottokoukku. Ja vähän eri valinnoilla sitten toi loppu ja sitten käytännössä Kaleva Rasti tuli ekana vaihtoon. Sitten mitä tuossa nyt muuta, 12 rastilla nähtiin pikkasen noita virheitä, että siellä vähän menee gepsit ristiin rastiin tuolla noin. Rastikarhuilla tuli tuossa harmittava virhe, jonka takia he vähän niin kuin tippui siitä kärkiporukasta sitten. Et muuten tuossa ihan pientä tuommoista, että käydään tuon G-hajonnan kautta, vaikka jo olisi ollut H esimerkiksi, niin semmoista siellä pikkasen näkyy. Mutta ei mitään semmoista, niin kuin, no pari vähän isompaa pummia siinä. Niin. Kakkososuudella Ida Haapala onnistuu erittäin hyvin ja sitten ero tuohon Suunto Jyväskylän Baseen kasvaa hiukan ja sitten PR:n Väätäjä nostaa hyvällä juoksulla joukkueen 3. siellä tässä kohtaa. Taustalla joukkueiden erot alkaa pikkuhiljaa kasvaa, että vaihtoon tullaan sitten vähän jo ripotellen pienemmissä porukoissa, että se on niin kuin tuossa kohtaa se, mitä kakkososuudella aika useinkin niin käy, että ykkösosuudella se letka on vähän yhtenäisempää ja sitten kakkososuudella eroja alkaa syntymään enemmän. Kurkataan tuosta vähän gepsiä vielä, että aika sama ero tuossa alussa säilyy KR:n ja Suunto Jyväskylän välillä. Tuossa niinku pikkasen huomata ehkä tuosta ajolinjasta heti alussa, että mä en tiedä, Iida kävi ehkä noin molemmat rastit tuossa, mutta hänellä luultavasti oli A, koska mun mielestä Teinillä oli toi C. Että Suunto Jyväskylän saa tuossa, Base saa pikkasen tuossa kiinni, mutta sitten taas ei täysin. Että ne ei ole ihan peräkkäin, mutta näköyhteys on olemassa tuossa noin. Sitten tapahtuu tuossa 3. rastin jälkeen eri reitinvalinnat tonne 4. hajonnoille. Et se oli kyllä ihan hyvä noissa 4. hajonnoissa, että siinä mahdollistettiin tämä mäen kierto tuosta toiselta puolelta. Periaatteessa kummalta tahansa puolelta tai sitten voi mennä tuosta läpi suoraan. Sitten taas tuossa takaa jo porukasta tuossa alussa, niin siellä oikeastaan niin ihan jotain pieniä hajontavirheitä, mutta ihan niin kuin pääsääntöisesti ihan hyvää tekemistä ja tuolta just PR ja muu takaa jo porukka tuossa ottaa hyvin kyllä kiinni tuossa niin kuin takaa jo letkan niin kuin ensimmäisiä suunnistajia.
tuolla hajonnoilla sitten taas Suunta-Jyväskylä Kalevarasti, niin Suunta-Jyväskylä, no joo, toi on vähän pidempi toi FN hajonta, siihen tullaan palaamaan vielä tossa, niin siinä käytännössä ovat yhdessä kärjessä. Sitten tossa ei varmaan tossa takalenkillä tapahdu juurikaan mitään. Ei kärjen osalta, mutta huomataan, että takaa jo porukka, MS Parma, PR. Katsotaanpa muuten, oliko se täällä hajonnalla se tapahtuma. MS Parma, PR, D-hajonta. TPE-hajonta. Et kyllä toi sisäkurvi tuossa D-llä aika merkittävä, noi pääsee tuossa hyvin mukaan siihen taka-ajoletkan kärkeen tuossa noin. Ja siinä on sitten mukava tulla, tehdä hyvää duunia tuossa noin muutamat rastivälit yhdessä ennen kuin tulee nämä lopun hajonnat. Jota vähän sitä, tuossa 10 jälkeen toi Haapala saa ton baseen jätettyä taakseen ja sitten tuossa hajonnoilla niin helppo G-hajonta tosta ja lopussa nyt ei mitään erikoista sitten on näiden kahden osalta. Base ottaa kans ton H-hajonnan tosi hyvin tosta. Sitten kolmikko TP, MS Parma PR. PR aivan pieni tommonen koukku, MS Parma vähän isompi koukku. Et siinä Eerola pääsee Tampereen Brynnestä aika puhtailla papereilla tossa pikkasen irti verrattuna muihin. Mut sieltä sit noin kuitenkin toi Väätäjällä on parempi valinta tohon loppuun ja sitten hän matki sitten ton TPn kanssa yhdessä siinä kohdassa. Et tossa MS Parma tipahti kyllä niinku voitto tai top 3 taistelusta harmittavasti, mutta sitten taas jos katsoo, niin Rasti Karhutto esimerkiksi siinä samoissa kohdissa tällä hetkellä tossa noin. Mattila ei tosiaan mitään odottelemaan jäänyt, vaan hyvä perussuoritus ja kauden ensimmäinen voitto Kaleva Rastille. Ja hopeasta käydään sitä paljon jännittävämpi kamppailu, että siinä Nymalm erottautuu sitten lopussa edukseen ja 4. tilasta sitten kamppailee vielä enemmän porukkaa. Et katsotaanpas Gepsistä, että mitä siellä kävi. Eli toi Mattila nyt voidaan melkeinpä unohtaa tästä niin kuin saman tien, sitä ei kukaan ei pysty kiinni saamaan, eli hyvää tekemistä toi koko matka ajan ja ero oikeastaan vähän jopa kasvanut tai pysynyt aika samanlaisena tuossa koko matka ajan ja käytännössä sieltä ekana maali. Mutta sitten kaikki muu, mitä täällä tapahtuu, niin siinä onkin paljon jännempi toi tilanne, että esimerkiksi toi Suunta Jyväskylä, PRTP, niin siinä Nymalmi toki oli jo lauantain kisassa kova. Tässä esimerkiksi Suunta Jyväskylä selkeästi taitaa olla F-hajonta tuossa 4. Katsotaan mikä Nymalmilla. Tässä on vähän veikkaa Etä. Jep. Siinä ehkä vähän saa kiinni ton hajonnan ansiosta, mutta no, se on muutamia sekunteja, ehkä 10 sekuntia, 10-parikymmentä sekkaa. Mutta sitten tuossa on kyllä niinku fyysinen ero varmaan vaan sitten aika suuri, että saavuttaa. TP jää tuossa noin kyydistä. No aika samoissa tuolla 3, mutta sitten vaan tossa, no tossa kyllä se, että PR vetää tosta suoraan tonne E:lle ja TP vetää tonne F:lle ton kiertovalinnan, niin siinä vaan jää ero yli minuutin tuossa kohtaa, kun on molemmat rastille. Se on aika merkittävä tuossa kohtaa ankkuriosuutta. Sitten toi takaa jo vaihe tuolla, niin Nymalmi saa ton Suunta Jyväskylän kiitos suurin piirtein 11-12 rastien tuntumas. Ja tää takaa jo porukka, täällä on sitten vähän mielenkiintoisempi, että mitä täällä tapahtuu. Et siellä on kuitenkin sitten Tampereen Pyrintö, MS Parma, Rasti Karhu, Tessu, joilla on vähän tullut virheitä tuossa aikaisemmassa vaiheessa suoritusta. Et jos siellä aikaisemmilla osuuksilla ei olisi näillä tullut mitään virheitä, niin Rasti Karhu ja MS Parma, niin voisi olla paljon lähempää kärkeä, että olisi vielä tiukempi, mutta aina nämä tässäkin vaiheessa on kyllä aina jännittäviä nämä top 5 taistelut. Tossa niin hajonnoilla
PR:llä ja Suunta-Jyväskylällä oliko sama rasti. Tai sitten toi Veera kävi ton H:n tossa. Mut joo, peräkkäin kuitenkin tossa aika lailla edelleen. Mites tää porukka tää? Top 5 taistelu. Parma ottaa tosta H:n ja kaikki muut kävi tossa. GI. No periaatteessa toi G ja I on vähän niin kuin samalla ajolinjalla tossa, että siinä voi leimata sit vaan oman rastin, kun tulee vastaan. Siinä sitten aika yhtenäinen porukka. Käytännössä toi kakkossiahan ratkaisi vähän niin kuin tuossa loppulenkillä. Varmasti aika fyysisesti vaan, että lopussa vaan sitten vähän kovempaa toi Ami Nymalmi veti siinä. Ja mites tää porukka sitten? Mä veikkaan, että tääkin menee aika loppukiri-taisteluksi tosiaan. SUMS, Parma, TP ja Rastikarhut. Tossakaan ei kuitenkaan suunnistavalla enää pysty tuossa lopussa oikein mitään tekemään. Ja näin se on. Sitten se on vaan loppukiristä kiinni ja tällä kertaa se meni niin, että Maija Sianoja sieltä tuli ekana ja sitten Hanne Hilo ja sitten Rastikarhu ja Mira Kaskinen. Ja Karholla tällä kertaa se oli pikkasen epäsuotuisa toteutus siihen vikalle rastille tuloa, että pikkasen enemmän vasemmalta kuin muut, niin siinähän sitten pikkasen jäi. No miesten kisa sitten, niin siellä nähtiin 3 käytännössä irtos muista. Kalevarasti Nenonen, HS3 ja sitten TP3. Ja se ihan puhtaasti tapahtui tuossa ton vitosrasti hajonnoilla, eli muuten sitten käden takana se letka oli aika yhtenäinen. Pikkasen toki loppuun kohti alkoi venymään siinä erot. Alun hajonnoilla kyllä nähtiin esimerkiksi HSLtä vähän virhettä, jonka takia he jää tuossa letkan loppupäähän. Sitten taas just ikaalisten nousuja voima esimerkiksi koko ajan tuossa pääryhmässä mukana. Ei mitään erikoista siinä. Mutta tämä vitosen hajonta osittain varmaan selittyy sille, että letka ehkä oli menossa kohti F:ää, tai niin kuin parasta F:n valintaa pitkin. Ja sitten kun siinä muutama suunnistaja saa tuosta ton F-hajonna ja irtoo siitä porukasta, niin kyllähän se vaan näin käy. Että toi no katsotaan niitä aikaeroja kohta, mutta on ainakin 20 sekkaa hitaampi toi E ja D tossa, niin kyllä siinä vaan ero syntyy ja ei sitä oikein helposti juosta kiinni. Ja sitten täällä tulee uudestaan semmoinen hajontatilanne, missä tässähän kohtaa Kepsi-joukkueesta oli vielä MS-Parma mukana, mutta Kalevarasti saa tossa vielä tuon H-hajonna, mikä kuitenkin on noista ekarasti. MS-Parma joutui käymään tuolla paljon pidemmällä, niin sitten Kalevarasti ja sitten ne 2 muuta, HS3 ja TP3, todennäköisesti oli tässä mukana sitten. Niin sitä eroa sitten syntyy. Että noi hajonnat oli pikkusen epätasaisia, jolloin sitten se vaikuttaa jonkin verran siihen viestin kulkuunkin. Ja sitten tuossa lopussa tosiaan niin ei muuta kuin tiukat hajonnat vielä tuolla noin. Niissä ei ehkä aikaero ollut niin paljon, mutta jonkin verran. Siellä nähtiin muuten PR:ltä virhe. Olisi muuten tullut aika lähellä kärkeä tuossa noin. Ja HS huomioitavaa on nostanut taas sinne ihan kärkiletkaan itsensä, vaikka siinä alussa tuli pientä virhettä. Et avauksessa letka aika yhtenäinen, niin jos on kova fysiikka, niin pieni virhe alussa ei varsinaisesti haittaa, jos sitten vaan pystyy fyysisesti ohittelemaan porukkaa siellä. Tokan osuuden pelimerkit meni sitten silleen, että ennakolta kovimmat joukkueet erottu siellä ja Kirmulahan hoiti tietenkin homman siellä sitten kärjessä ja jätti vähän muita sitten aika selkeästikin siinä ja sitten hyviä nousuja Pyrinnöltä, HSLtä ja Ikaalisten nousevalta Voimalta. Ei yllätä se, että sieltä nousee tämmöisiä nimiä kuin Mikko Eerola, Topi Syrjäläinen, Severi Kymäläiseltä tosi kova veto ja sitten Teemu Oksanen myös siellä niin hyvää nousua. Niin nämä kovat nimet erottuu aina sieltä edukseen usein. Et jos tuosta katsotaan, miten tämä homma lähti liikkeelle, no Kirmula siellä yksin kärjessä GPS-joukkueesta siis, eli siinä on oikeasti ollut pari suunnistajaa kyllä perässä, mutta Kirmula on jättänyt ne sitten ensimmäiseen onlineen mennessä. Pientä sivuttaisliike tuolla nähdään. Ekalla hajonalla esimerkiksi KVlta aika yllättävä virhe tuohon alkuun. Toi A-hajonta olisi ollut, mutta meni
liiga vasemmalle tossa. Sittenpä siellä HSS Syrjäläinen, Nouski, Oksanen ja TP Eerola on siellä kärkiryhmän ekoina ainakin tosiaan Kepsin perusteella. Kirmula käy hakemaan tuolta noin D-hajonna ja se tarkoittaa sitä, että Kalevarastilla on E-hajonta sitten ankkurisuudella. Sieltä Oksanen, HS saa lyhimmän hajonna tähän ja Oksanen saa ton D-hajonna ja sielläpä sitten, no Kirmula on nyt ei kyllä kiinni tosta saa, ellei tule jotain virhettä ja siellä ei kyllä virhettä tullut. Tuossa kohtaa Kirmula käy hakemaan pisimmän hajonna. Kepsin perusteella vähän vaikea sanoa, että oliko toi C vai G vai I-hajonta, mutta kuitenkin jompikumpi noista kahdesta pidemmästä. Sitten Syrjäläinen G:llä. Nouski myöskin käy hakemaan tuon G:n tuossa, että käy hakemaan pisimmät hajonnat tässä kohtaa kisaa. Et siinä esimerkiksi Severi pääsee pikkasen irti tuosta TP2 tuolla hajonnalla vähän sisäkurvista. Sitten taas muut pikkasen siellä takaa ja Severillä tuli muuten tohon näköjään pikku koukku tuohon 12. TP2 siellä. No ei mitään sit. Miika otti muuten näköjään tossa ton kiertovalinnan. Sitä tullaan analysoimaan jossain kohtaa, että mitkä valinnat tossa oli parhaita. Nonni, sittenpä siellä on taas porukka aika lailla yhdessä tossa takaa jo porukassa ja kyllä varmaan 15 rastin hajonnoilla saattaa tapahtua jotain. Katsotaan saako joku sisäkurvin. No siellä sai osa sisäkurvin HS. TP2 TP. Kaikki sai L:n tosta. Iso L haltuun ja sitten Teemu käy yksin tuolla J:llä. Nonni. Selkeä. Eli siinä huomaatte pikkasen jää heti, kun joutuu ottamaan yhden pikku sivuaskeleen tonne, niin kyllä siinä ero tulee. Sitten oikeastaan lopussa ei muuta kuin juostaan maaliin näin. Ja sitten ei muuta kuin ankkuriosuuteen. Ja ankkuriosuudessa, no se oletettavasti on tämmöistä maajoukkueen miesten otatusta ja HS ja Nouski sitten saavuttaa KR:n ja siirtyy johtoon. Eli Eetu ja Olli, Eetu Savolainen, Olli Ojanaho siellä maajoukkueen miehinä. Ja varsinkin Savolainen erittäin vahva loppu siinä ja onnistuu jättämään Ojanahon sitten siinä. Mutta Kirjavainen saa pidettyä kolmossijan, että siihen ei kukaan kerkee, eli kovaan paikkaan, mutta siitä huolimatta hyvä suoritus kuitenkin, että siinä ei mitään. Vielä ankkuriosuuden koukerot, eli tosiaan Kirjavainen kärjessä, sinne lähtee takaa ja on sitten TP2 tuottaa Kuukka, eli jos Kuukka pitkästä aikaa suunnistuskisassa, niin ja sitten TP:llä Ebersoldi, Nouskilla Savolainen ja HS sitten Ojanaho. Siinä on niin oikeastaan noin, mitkä voi laskea mukaan tuohon kärkitaisteluun tässä kohtaa. Ja alussa ei mitään erikoista. KRL pitäisi olla nyt pitkä hajonta tässä. Niin oli muuten HS:lläkin. TP2 sai tuossa tommoinen puoli hajonna ja Nouskilla taisi olla tuossa kaikista lyhin, mutta ei toi tässä kohtaa jotenkin hirveästi vaikuttanut tilanteeseen. KR pikkuhiljaa tuossa saavutetaan ja tämä hajonta on kyllä mielenkiintoinen tässä kohtaa, että onko ratkaiseva vai ei. No HS ja KR käy pisimmällä hajonnalla. Nouski TP2. Nouski saato lyhimmän tossa kohtaa. Eli saavuttaa kyllä sillä selkeästi. No joo, siinä tuli Kuukalle harmittava virhe, että se meni siinä se homma sitten. Mutta käytännössä tossa kohtaa 3 kärki yhdessä. Varmaan Savolainen olisi kyllä kiinni sanonut myöhemmin, jos ei olisi tässä kohtaa vielä saanut. Että tämäkin oli niin avoin tämä alue, että vaikka olisi ottanut vähän pidemmän hajonnan tuolla, niin olisi kyllä nähnyt tässä kohtaa, että se nyt ei tuohon hajontaan ratkennut, mutta sai helpommin kiinni. Toisaalta Oksanen olisi voinut tulla sitten taas eri hajonnalla nopeammin sieltä vaihtoa, että kyllähän se aina tasoittuu totta kai se hajonta sitten myöhemmillä osuuksilla. Tossa sitten pikkuhiljaa huomaa, että KR vauhdissa on pieni ero, eli ei ihan pysy siinä
Toki taitaa olla niin, että KR:n Kirjavainen oli juossut sen pitkän kisa lauantaina ja ainakaan Savolainen ei ollut Ollista. Mä en ole ihan varma, että oliko hän mikä tilanne lauantain kisassa. Nouski lyhyt hajonta, eli kiitos Teemulle, joka kävi sen J-hajonnan viime osuudella, koska tässä tapahtuu pieni psykologinen juttu. Savolainen saa tosta ton edun HS:ään. Nyt Ollin pitäisi sitten käytännössä pystyä kahvaamaan kiinni toi ero, jos haluaisi vielä taistella loppukirissa. Se on tämmöisellä aika lyhyellä matkalla aika vaikea tehdä, varsinkin kun tässä ei ole mitään ihan supervaikeita rasteja. Eilen nyt sitten vaikka 19 onnistut tuommoisella pienipiirteisellä olla, että siinä voi tehdä pienen koukun. Mutta niin ei käy suoraan rastille löytää, että kaikki tosta löytää suoraan rastille. Ja sitten se on nouski HS KR. Ja sitten tästä tuli vähän tätä takaa jo porukkaa, niin siellä oli pientä otatustakin sitten ja sen tai Sämmäs Parma tällä kertaa hoitaa, eli Aksu tuli sieltä sitten ekana maaliin. Tolleen toi kisa niin kuin pääpiirteittäin sitten eteni ja jos pikkasen vielä katsella niitä hajontoja, niin noi on Gepsistä laskettu, eli siinä ei tietenkään ihan kaikki joukkueet mukana, eikä tietenkään kerro koko totuutta, koska siinähän vaikuttaisi aina myös se, että mikä toi juoksijan fyysinen kunto on ja ne ei täysin vertaudu. Mutta esimerkiksi tuossa ykkösrastihajonta naisilla, niin A-hajonta jopa 20 sekkaa hitaampi, eli pieni ero verrattuna tuohon C-hen, mikä oli sitten noista kaikkein nopein toteuttaa. Ja sitten B-hajonta siinä välissä pikkasen hitaampi kuin toi C. Toi nyt ei mun mielestä, niin kuin noita hajontoja kun arvioi, niin toi nyt ei ole mun mielestä mikään niin kuin liian epätasainen hajonta. Et siinä kuitenkin sit oli vähän eri optimireitin valintaa sinne kakkosastille, mikä on aina hyvä. Sitten tää oli tosi iso. Toi F-hajonta 40-45 sekkaa hitaampi. Se on tosi paljon. Sitten jos sä saat ton D-hajonnan, niin se on sisäkaarteessa. Avauksessa voi olla merkittävä ero. Hankkuriosuudella voi olla merkittävä tekijä. Että jos on tämmönen hajonta, mikä on näin paljon hitaampi, niin sen pitäisi sitten olla samassa hajontaparissa jonkun toisen hajonnan kanssa, missä taas sisäkurvi on nopeampi. Että jos sä saat tämän hitaan tässä, niin sun pitäisi saada nopea seuraavassa hajonnassa, että se tasoittuisi siinä. Mutta ainakin tässä oli kaikki hajonnat oli ilmeisesti erillisiä hajontoja, niin hajonnasta voi aina miettiä, että mikä on reilu, mikä ei ole reilu, ja siitä on varmasti eriäviä mielipiteitä, mutta mun mielestä toi ei ehkä ole reilu. No sitten tää lopun hajonta naisilla. G-hajonta oli pikkusen hitaampi ja I-hajontakin pikkusen hitaampi. Mun mielestä on vähän yllättävää, että miksi I-hajonta olisi vähän hitaampi, koska ne on kuitenkin tuossa suurin piirtein samalla ajolinjalla. Sitten miesten hajonnoista, niin ykkösasti hajonta jotenkin vähän yllättävääkin. A-hajonta nopein, mutta siinä toki pääsee kakkosasti sisäkurvissa, eikä tarvi nousta tonne päälle asti. Et siinä toki se pikkusen helpottaa. Mutta sitten toi C-hajonta, että se on noin paljon hitaampi. Se on kyllä aika paljon. Niin, tällä perusteella aika tasavahvoi. C pikkasen hitaampi tossa. Hajontoja on tosi vaikea arvioida se, että kuinka nopea se on missäkin tilanteessa ollut. Tosiaan A, tai tuossa ykkösosuudella ilmeisesti toi on ollut aika paljon hitaampi toi B ja C verrattuna A, mutta sitten taas Savolainen on ollut tuossa B-hajonta oli ihan todella nopea sitten taas ankkurisuudelle. No, nämä on aina vähän tällaisia. Sitten toi on selkeä toi vitosrastihajonta, että se nyt on toi F tietenkin nopein, että siinä nyt ei ole sanaakaan. Tää on ehkä mun mielestä näistä hajonnoista epäreiluin, tää vitosen hajonta ja ysin hajonta. Et toi sisäkurvi tossa on pikkasen epäreilu kyllä. Että jos F-hajonnan haluaa tehdä tälleen, niin siihen olisi voinut laittaa välirastin, että F käy sitten tuossa seuraavalla rastivälillä jossain muualla pikkasen, niin sitten se olisi voinut vähän tasoittua heti. Ja sitten ysi. Esimerkiksi toi G-hajonta, niin pitää mennä mäen yli, joka on hitaampaa. Tai sitten jos kiertää, niin se on vaan pidempi. Sä menet H vierestä ja sitten sä menet G:lle. Niin se nyt ei vaan ole kauhean reilua. Mutta joo, hajonnat on hajontoja ja ne kuuluu viestisuunnistukseen, joten eipä siinä. Ja tämä miesten lopun hajonta, niin tää oli suht tasainen jopa. Pieni ero toki. Ja just siinä, että kun sä saat ekana rastin tosta vastaan, niin sun tarvii suunnistaa lyhyemmälle tarkasti. Että mitä pidemmälle sun pitää suunnistaa tarkasti,
niin kyllä se vähän hitaampaa on. Että se matkallisesti noin on aika lähellä kyllä toisiaan. Että siinä ei niinku mitään sen dramaattisempaa. Että toi hajunta nyt on ihan semmoinen ihan ok. Että siinä ei mitään. Ei mitään. Ja välillä me Sunsussa kriittisesti näihin pureudutaan, mutta silti me ei haluta sanoa niin kuin missään vaiheessa tietenkään kenellekään ratamestarille, että olisi tehty niin kuin huonoa työtä, vaan idea on se, että me halutaan vaan tuoda sitä, mitä urheilijat näkee tilannetta, ja kyllä tästäkin muutamia spekulaatioita kuullut, mitä mieltä urheilijat on ollut siitä, että ehkä ei ollut kaikki hajonat ihan silleen reiluja tai semmoisia, mitä kisoista toivottaisiin, että millaisia siellä saisi olla mielellään. Reitinvalintaväliä nyt ei hirveästi ollut, mutta tässä olisi yksi vaihtoehto tai yksi väli, mikä on pikkasen reitinvalintaa kuitenkin. Naisilla toi 7-8 väli. Et siinä oli esimerkiksi tämä vihreällä tässä merkattu tämä tämmöinen ojakierto, ojan seuraus tuossa rinteessä. Ja sieltä sitten jyrkänteiden välistä tuosta nousurastille. Sitten on tämä oikeampi reitinvalinta, mikä menee tuossa tuon mäen päältä kokonaan. Se on pikkasen hitaampi ollut. Ja tässä on nyt sitten katsottu naisten ankkuriosuutta ja nopeimmat oli suoraviivaisia ja sitten just esimerkiksi toi oja, jos sen hyvin sieltä löytää ton pienen notkomuodon, niin se on ihan hyvä. Et noin 30 sekkaa on toi ojan viertä seuraaminen. Sieltä oli aiempia osuuksia, oli mennyt sieltä, niin varmaan pientä uraa ja vähän just sen nousun kierto saa tuolta ojaa mukaillen. No miesissäkään ei ollut hirveästi niitä reitinvalintoja, mutta tässä nähtiin jo pari eri valintaa tuossa loppumatkasta. Ja tässä on kakkososuuden tarkastelua nyt. Aika suoraviivainen valinta on tuosta päältä silleen, että ei mene tietenkään tämän korkeamman kohan yli. Että menee just tästä päältä ensin ja sitten vähän vasempaa laitaa rinteestä, niin se on ollut tossa nopea. Tai sitten se, että menee pikkasen niin kuin, tavallaan oikealta puolelta sitä korkeinta kohtaa tosta ja hyödyntää sitten tätä avokallioaluetta täällä ja sieltä rastille. Se on ollut kaikista nopein. Kiertävä valinta, toi vasen kierto, noin 20 sekkaa hitaampi. Et siinä tulee vaan matkaa sitten enemmän, niin se toki hidastaa. Et käytännössä mitä lähempää viivaa, niin tavallaan sen parempi, ainakin karkeasti sanottuna. Et esimerkiksi voisi olettaa, että Kirmulalla on ainakin kova tahti ollut tossa ja se oli tämä kiertävä valinta ja siinä pikkasen jäänyt. Niin kyllä se suora valinta vaan. Tollisessa vastassa, vaikka kyllä siinä mun mielestä ainakin niin kuin nousu oli kyllä ihan selkeästi, mutta no, joskus se on vaan hitaampaa kiertää. Vaikka siinä tavallaan voi säästää niin kuin tietynlaista lihasvoimaa sitten loppusuoritusta ajatellen. Mutta joo, tämmönen aika suht pitkä analyysi tästä taas, mutta kisoissa on aina paljon analysoitavaa. Ei muuta kuin hei, kiitos kun katsoit tämän videon, pistä suunnista sujuvammin kanava tilaukseen ja nähdään seuraavissa videoissa. Moro!